Sunnuntai-aamu jatkuu. Tultiin tänne Tuusniemelle Seinävuoren Rotkolaaksoon. Täällä on laitettu niin nätisti. En ole käynyt pitkiin aikoihin. Meillä työkaverit kävi täällä liikuntailtapäivällä, mutta en päässyt silloin mukaan muutama viikko sitten. Kaunis on sää ja ruska aika. Hienot puitteet. Täällä on valtava suuri kota. Muovituolit ei vaan kuulu suomalaiseen luontoon. Tää on ihan ensinnäkin luonnonsuojelualuetta ja tää on ihan luonnon muovaama 10-12 000 vuotta sitten jääkauden jälkeen niin muotoutunut tänne semmonen rotkolaakso. Se on noin 500 metriä pitkä, 30-40 metriä leveä ja sen ympärillä kiertää noin 2,5 kilometrin mittainen kävelylenkki, joka on nyt tosiaan, ei täällä ennen vanhaa ollut tämmöisiä pitkospuita eikä laitureita eikä tämän niin kuin tämän rotkon keskellä on tämmöinen lampi. Mut lähdetään nyt ja kierretään jonkun matkaa. Nyt on tosiaan aikainen sunnuntai-aamu ihan sen takia. Tultiin Veronika koiran kanssa. Siinä on hän. Että olisi vähän vähemmän yleisöä, mutta kyllä tänne alkaa tulla. Parkkipaikalla oli jo joitakin autoja. Tämähän sijaitsee niin kuin Tuusniemeltä, olisiko joku 5-6 kilometriä Kuopion päin. Kääntyy oikealle semmoinen loukeisen tie, pieni seinälampi on tämä nimeltä. Loukeisen tie nimeltä, mikä menee Tuusniemeltä Kaaville ja ihan siinä Loukeisen tien aika alkupäässä. Että ei ole Tuusniemeltä varmaan tänne kuin 8 kilometriä. Kääntyy tuota Seinävuoren tien. Ajotie on perille. Ennen oli käveltiin. Parkkipaikka oli vähän eri paikassa ja oli siinäkin ennen kota. Mutta käveltiin ihan metsäpolkua sitten tänne varsinaiselle ulkoilualueelle. Vähemmän tullut pitkospuita kävelty. Tuolla joskus kävin, oliko se nyt Lieksan korkeudella sellainen kuin Änäkäinen. Se oli näitä Metsähallituksen ylläpitämiä kohteita. Siellä oli pitkospuut. Siellä oli, nyt olisi varmaan karpaloita paljon. Hyvät suot oli. Pitkospuut meni suon kesken. Taidettiin lähteä ihan vikasuuntaan.
tämmöstä synkkää korpea. Kunnes päästään tuonne, noustaan sitten tuonne kallion. Siihen päättyivät pitkospuut. Loppunut lankku kesken. Mitäs tässä sanotta eläimistä? Kaakkuripariskunta on pienellä seinälammella. Siinä saisi huilata. Myykat jatketaan matkaa. No voi tulla aika tylsä. Paikka on tylsä yksin puheluvideo, mutta luikkikaa vaan eteenpäin. Yli ei ole mitään ihme juttuja kerrottavana. Vielä niin aikainen aamu, että vähän vielä unessa itsekin. Mutta yllätti minut se, miten suosittu tämä paikka on. Tämä on vähän niin kuin vertailukohta sille. Viikko sitten tein sen videon sieltä Syrjän lakuunilta, että tääkin oli tää Tuusniemen kunta piti luonnontilassa aikaisemmin tätä Seinämuorirotkolaaksoa, mutta nyt on laitettu, on se käyttäjille huomattavasti mukavampaa ja mielenkiintoisempaa ja varmaan osaltaan lisännyt kävijämääriä, kun on alettu panostaa tähän puitteisiin. Komia kallio. Vielä siinä kuntoa testataan. Tuolta me tultiin. No niin. Ei oo. No Veronika, menepä sieltä pois. Ei oo vähän vaihtelua kanavan varrella kävelylle. Ei se, kun tuommoisen pienen koiran kanssa kävelee, niin ei se sillä tavalla kuntoliikunnasta. Tarvitsisi lähteä yksin joskus. Se olisi vähän reippaa minkä meillä. Ja Veronikan tassut liastuu tänne paikkaan tämmöstä mutalikkoa. Jaha, mistä nyt kierretään? Näin tästä vaan. Pistin tämmöset kumiterän saappaat. Ei ole tosiaankaan kuin kumiterät, kun ei ole vartta juuri nimeksikään. Liukkaat on maato. Nyt pitäisi
olla vielä vähän haastavampikin nousu. Olisi mulla ollut lenkkarit autossa, mä arvelin, että tää on kuitenkin niin tota, täällä on niitä märkiä paikkoja. Eikö se ookin mielenkiintoista seurata, kun mummo metässä rymyy. Ääniä kuuluu. Kohtaan vastaan tulee vaan liike. Lähettiinköhän me väärään suuntaan, mutta ei täällä kyllä sillä tavalla mitään rajoitusta ole, että mä nyt läksin tähän suuntaan, kun minä olen aina tämän kiertänyt. Ihminen on niin urautuva, että kun olen aina ennen niin näin päin kiertänyt, niin kierrän nytkin. Tuolta näkyy tuo lampi puitten välissä. Siinä se olisi siis kuvattu. Katsojilla naurussa pitää mitään. No niin, nyt päästiin taas. Sitten alettaan portaa. Jaa, tänne. Niin ennen ei ollut portaita. Noustiin tota kallion seinämään. Eipä täällä tiedä paljon, paistaako aurinko vai ei. Näkee tuolla aukeimmilla paikoilla, että aurinko siellä paistaa. No niin, tipsuttelleko Veronika portaita? Siinäkin on laudat loppunut kesken. Varmaan joskus. Olisiko tarkoitus tehdä tuonne ylös asti portaikko. Kiva täällä. Helvetisti hengästy. Juttu. Kyllä. Sinne pitäisi mennä. Ja tosiaan ne parhaat mahdolliset jalkin. Mutta lenkkarit olis kyllä ihan pilaakaan lenkkarissa on. Puolukoitakin näkyy. Täällä sanotaan. Tattia ja marjojen sienien kerääminen on sallittu. Jaaha. Siitä vaan.
jonkun suolla kävelet. Vakkun kalli. Nyt huilaisin ja sen paikka. Kehtän mättäle istua. Veronika tipsuttelee. On tuolla joku muunkin rakennus. Niitä oli korkeimmillaan 25 metriä syvää tämä rotko. Olisiko se nyt tultu se 25 metrin nousu? Mikä tuolta lähetti. Kato tuonne. Tää on kyllä ihan uusi. Täällähän voisi vaikka yöpyä. Vähän keskieräinen. Siellä on jo toinen koira. Oltaisiko me nyt puolessa välissä? Tai vähän jo. Ehkä jo vähän yli. Kyllä täällä ihan maastokengät olisi varmaan.
paras. On niin liukasta. Paikka. Juuret liukkaat. No. Jos ei pysy pystyssä, niin sitten kaatuu. Mennäänkö tuolta puolelta? Eiks oo mielenkiintoista tämä luontomatka? Tulee ihmisiä vastaan. Koitahan Veronika tulla varovasti. Kyllä me päästä. Ainakin tänne asti. Tuolla on taas portti. No. Tule vaan, Veronika. Tämä on niin arka koirani. Ei tarvii pelätä. Se on niin hankala kohta tuossa portaatte yläpäästä seuraava 4 metriä. Että onko se liukasta? Siitä, kohin voi kierrätä. Joo, no on siellä siihenkin suuntaan niin hankalia paikkoja. Joo. Niin, näet, siinä on ihan silleen tien liukasta. Joo, täytyy varovasti mennä. Nyt on märkää. Koitapas Veronika katella vähän kuivimpia paikkoja. Tämmöstä loskaa. Tää niinku kiertää tän järven ympäri. Tule vähän. Sitten noustaan pois. Taas kallion. Pääset. Tule vaan. Kyllä sitä. Olisiko se jo 2 metriä mennyt?
No niin. Kyllä on tällä puolella. Kyllä tämmösen lenkin kun tekisi joka päivä. Olisi viikon päästä vähän vähemmän huokossa. Puiskuttaa. No, pistäkää äänet pois ja katelkaa kauniita maan. Olen täältä tehty videoita. Taitaa kunnan sivuillakin olla oikein esittelyvideoita. Teknisesti parempi laatuisia kuin nämä meikäläiset. Jää näin valtavan hyvä selostus pois niistä. Voi siellä olla selostuskin ihan oikeita faktaa. Mutta se 64 vuonna on julistettu luonnonsuojelualueeksi. Sen minä muistan. Ja just se, että on ihan luonnon muokkaama. On se rytinä käynyt, mutta eihän se hetkessä ole tapahtunut kuin tuhansien vuosien aikana. Siinä tuo on syntyhistoria. Miljoonaa vuotta sitten alkuvaiheet geologisen luonnon mullistuksen tuloksena. Rillit menee huuruun. Eipä lueta ennen. Kävin minä töissähän se nyt on tuttua, kun maskit naamalla hoidetaan asiakkaita, niin rillit on aina huurussa. Hammaslääkärissä kävin. Olisiko se ollut keskiviikko? Tulossa se ranneleikkaus, niin senkin takia purukalusto hoidettava. Ja oli pientä vikkaa. Ennestäänkin niin oli lohdullista kahto, kun hammaslääkäri, niin kans tietysti maskinaamalla aina hyövät ja rillit, niin huuru, niin sillä, millä puhallettaa hammashoidon yhteydessä, niin hän sille sai tehokkaasti tuuletusta. Muutaman hetken kesti, että rillistä lähti huurut pois. Kyllähän täällä tätä kallia on muistanut näin paljon. Silloin varmaan mentiin, minä en tiedä. Ennen vanhaan mentikö sitä ylempää koko ajan, koko reissu. Silloinkin me oltiin työpaikan joku ulkoilu iltapäin. Kerran pari käynyt ihan yksityisesti. Tuolla on punainen täppä, se taitaa olla. Saisikohan tuolla mennä uimaan? Kun se virallisen reitin merkki on punaiset täplät.
siinä sanoo? Siinä on kartta. Siinä on plaa. Täältähän jatkuu reitit sitten kaavi. Kaavinkoski 23. Mäkimaja 5 kilometriä ja tuolle lähtölaavulle 800 metriä. Tästä ei muuta. Tuleehan Veronika. Suurinta tietä laavulle 800 metriä. Meikäläinen kiertää omia polkuja. Niin en minä, mutta kun tuo Veronika. Veronika on entinen näyttelykoira. Ei voi tuota Veronikaa syyttää. Hän tulee aina kyllä niin jalkojen vieressä jommalla kummalla. Yleensä oikealla puolella. Kyllä. Näissä se nyt ne punaiset merkit on tuolla yksi. Onko se tästä parempi varmaan? En tiedä, liekö sen parempi mistä. Kyllä jos joku tykkää. Hyvinkin haasteellisessa maastossa kulkee, niin tervetuloa. Terve menoa. Teinävuoren rotkolaakso. Kyllä, kyllä. Tulipahan käytyä. Tän monta kertaa tosiaan olen yrittänyt ja ollut mielessä, että pitäisi tulla käymään. Nyt meinas mennä perjanoi. Äänistä päätelen tänne vaan tulleet tätä koko ajan lisää kävijöitä. Kulkijoita. Ja siinä mitta. Siinä on yksi merkki, missä seuraa. On se toisaalta ihan kiva, että ei ole liian valmiiksi rakennettu, että saa vähän näin niin kuin soveltaa. Soveltaen kulkee. Liian helpoksi menisi. Onhan niitä semmoisiakin paikkoja, missä nämä pääsee nämä liikuntaesteiset, niin jopa pyörätuolilla. Rollaattorilla tai sähköpyörätuolilla kulkemaan. Se on minusta hieno. Olen käynytkin semmoisella. Mutta sanokaapas nyt, missä se oli. On niin paljon kyllä pakumani videoita, kun seurannut, niin olen todennut, että siis olen minä kyllä tosi paljon. Minäkin liikkunut ihan siviili-ihmisenä ympäri Suomea.
En oo niin ulkomaan matkailusta ollut ikinä kiinnostunut. Kotimaassa kyllä. Osittain harrastusten ja sukulaisten ja perheen takia. Se oli jossain Lieksan. Ei. Missä se on tämä? Vai olisiko se ollut Lieksan korvilla se liikuntaeste sille? En muista paikan nimeä. Vai oliko se enempi niin kuin Iisalmasta pohjoiseen joku paikka? Kun tuolla puolella on vastakallio. Eihän nää näy niin kuin kameralla ja videolla. Mitenkään ei näytä nämä maisemat niin jylliltä kuin ne täällä luonnossa on. Ei se sitten posi jolla ollut, kun sielläkin joskus tullut käyttöön. Siellä on kahvikuppimuseo, Pentikin myymälä ja tehdas. Ja kahvikuppimuseossa on kaikkea vanhaa Arabian vanhoja kahvikuppia. Siellä oli sellainen joku metsä, ei se metsämuseo nimellä ollut, mutta semmoinenkin. Taitti eksyä. Huikea. On täällä ollut niin kuin eilen ja varsinkin silloin viime sunnuntaina tungusta täällä poluilla. Tietysti ihmiset on tullut varmaan ihan aikaa viettämään ja eväitten kanssa ja laavut ollut täällä ja nuotiopaikat. Yksi tehnyt tulet aamulla, niin on riittänyt koko päivän. Puuthan täällä on firman puolesta, eli Tuusniemen kunnan. Nyt ollaan jo aika korkealla. Ihanasti tuuli. Tuolla on joku näköala tässä. Sinnehän tässä olisi tavoite. Eli joutuu tuonne karkeerta. Mä muistan, että täällä oli joku riippusillan tapainenkin, mutta voi olla, että muistan väärin. Korppi. Niitä on meillä päin. Nyt ei kuulu. Oo kuulunut ainakaan. Korpi. Mennään tuohon reunalle. Ui Veronika, eikö nuo pelot?
Se oli palokärki. Ei tässä mulla ei ole niin hyvä mikki tässä, että selostan noita luonnon ääniä, mutta ei varmaan ota. Eilen talviturkin etintävideolla kuului tuota ampumista, niin eihän se tosiaankaan enää kaatopaikkaa ole ollut ennen. 10-15 vuoteen. Ei se sieltä, mutta siinä on ampumarata on niin kuin kaaville. Juankoskelta kaaville päin mennessä. Sieltähän se vettä pitkin kantautuu. Hyvinkin äänet, niin käyvät tietysti harjoittelemassa kiijoja. Alkaa hirveen mehtua. Onko se nyt ensi vai seuraavalla viikolla? Koirat vähän pelkkää. Joskus mökille oltu yötä. Sorsa mehtuu aikaankin, kun sielläkin semmoista harrastavat. Niin vähän levoutun sitten. Pahoitteluni on etukäteen, kun tuli näin tylsä video, mutta kyllähän te tiedätte, miten näitä pystyy nopeuttamaan tai kahtoo niistä pienistä videopätkistä semmosia kohtia, mitkä kiinnostaa. Hyppii muut yli. Kiitoksia niille, jotka jakso joka askeleella mukana kulkee. Kyllä se teillekin liikunta hyvää tekee. Oikea käsi väsyy, kun vasemmalla edelleenkin se leikkaus tulossa siihen hermopinteeseen. Ei oikein kauan pysty kameraa kantamaan. Olen minä miettinyt sitäkin, mikä action-kamera se on, minkä saa vaikka piäänsä kiinni. Mut siinä on niin, mitä toisilta on kahtonut, niin huono se äänenlaatu, että ärsyttää itseensä. Ei ole tullut hankittua. Saisin sille hyviä kuvia vaikka sitten kaikista noista pihatöistä, mitä minäkin tiedän. Näki sitten, meinas kamera lentää. Täällä on tosiaan nuo juuret, juuria on paljon. Näillä kohti, missä ei ole katettuna kulkupolkua. Ne on liukkaat. Nyt on mentävä jo ihan ryömimällä. Hyvä Veronika. Hienosti pääsit. Sieltäkö mennään alapolkua? Sittenkö mennään? Älä vaan mene liian reunalla. Vähäksi aikaa pysähtyi, niin rillit huurussa. Seli. En minä valita. Itse minä tänne halusin lähteä. Seuraava haaste, kun on kallion päällä lehti. Että miten käy liukkaita, mutta ei ne vielä ainakaan kovin liukkaita ole. Ei ole niin paljon vielä. Tuossa näkyy olevan jo pätkä portaita. Puron solina. Ei varmaan teille kuulu, mutta tulee mieleen kuin lapsena. Syntymäkodin perämetrin reunassa oli aika iso semmoinen lasku
ojahan se oli. Lammelta toiselle, niin siihen tehtiin näitä vesimyllyjä. Tämä ne on nimeltä, viralliselta nimeltä. Siinä oli sen verran kova virtaus, että ihan semmosia vaahtopäitä tuli. Niin tätä näytti niin kuin tuossakin olisi ollut. Kiva. Kiva on täällä on kuleeksi. Kyllä on synkkä. Synkkää korpea. Ei tänne päivä paista. Ei ole edes risuukasoja, minkä läpi paista. Risuukko. En minä tiedä, mutta pitkältä tuntuu 800 metriä. Laavulle tuntuu, että pois päin vaan mennä. Täältä löytyi silta. Ja puro. On sillä vaahtopäitä. Vaahtopäitä. Tuo vaahtopäitä on kova myrskykään, mutta tulee tuota vaahtoa, kun vesi puro virtaa. Tää on ehkä niinku tän reitin kaikkein surkeimpia. Minä luulen, että jatkaavat vielä tätä maisemointia ja jossain vaiheessa. Ei tää enää itellä nauti oikein maisemistakaan eikä. No nyt noustaan kuule tuota tuonne. Tuonne noin. Alkumatka. Taas juurakoita tuolta pääsisi kiertämään. Kierretäänkö me tieltä? Me ei meillä mikään kiire. Vaikka kierrettäisiin toiseen kertaan. Rotkon pohjakasvi. Vanaamo. Vanaamon kukka oli ainakin kuvassa. Jo vain. Miten jyrkkä? Mistä pikkukoira pääsee? No hyppää vaan. Sieltä. Ei oo kyllä. Vastaan tuli. Vastaan tuli joista tunne. Aurinko paistaa. Oho. Edekki säikkö. Tuuli kaatanut. Vieläkin. Iso. Siellä näkyy.
tältäkin reunalta. Kyllä se. Siellä menee se puro. Kyllä se jyrkkä on. Luulisin, että olisi enemmänkin kuin 25 metriä. Ei tätä ilmeisesti kaikki niinku kierrä ehkä kokonaan. Nyt pistäkää silmät kiinni, ketkä korkeita paikkoja pleikki. Tai pitääkää kiinni jostain, ettei puttu. Käymään tässä. Tässä on ihan tämmönen kutsuva paikka. En minä uskalla. Mikä arka ookkaan, mutta en minäkään uskalla ihan tuonne reunalle mennä. En mene, kun ei ole pakko. Tuolla on tuo yksi levähdyspaikka, näköalapaikka. Minä varmaan sitten lopetan raporttini siihen. Sitten ollaan jo ihan lähellä että laskeuduttamaan tuon lähtöpisteeseen. Tuolla voi olla ihmisiäkin. Tule Veronika. Hyvä tyttö. Ihteni en kehunut kuin koira. Joo, nyt ollaan niinku tuolla yläparkkipaikalla. Tuohonkin jos päässyt autolla, siitä on semmonen pari sataa metriä tuonne varsinaan isolle parkkipaikalle. Aurinko paistaa vasten. Huomasin eilen tiestä ottaa aurinkoa vasten kuvatessa jonkun ihme heijastuksen. Täällä on oikein pleksit laitettu. Miltähän se näyttää tältä kohti, jos täytyy toivoa, ettei kamera puttu. Nyt ajeta. Vai haluaako Veronika huilata? Taita jatkaa. Ensin mennä Juankoskille vielä haudat laittamaan. Mennään nyt tätä polkua. Kuuluisat viimeiset sanat. Huomioita, että reitti voi olla liukas ja kulkee lähellä jyrkennettä. Suositeltava kulkusuunta vastapäivänä oikein. Eikös me kuljettu oikein sitten vastapäivään? Ui! Koirakaveri.
tule vaan. Veronika, tulehan tänne. Veronika. Olisitko sä halunnut haistella? Ei, kun kotiin lähdet. Ei nyt jää kuule koiria haistelemaan. Tuossa menee. Tie. Tulehan Veronika. Tule vaan, älä jää sinne, kun jäät sitten puitteet. Tule, tule. Onko sinusta tullut uteliassa? Ootko sä, et ole niin arka enää? Haluat haastella ihmisiä. Et juokse enää niin piiloon. Siellä on kaikki. Onneko pitkiä nuo kuuset, mitkä pohjalta asti lähtee. Kukapä tietää sanoa, miten korkeaksi kuusi voi kasvaa. Liekkä sillä mitään määrä. Tuolla ovat vielä rotkan pohjalla tuulen suojassa, niin ei eivät kaahukkaan, vaikka vähän voi olla lauvaurioita. Kuitenkin kostea paikka. Tuossa menee noin lähellä tuo joutie. Veronika, tule. Puuttuu käsi. Kyllä minä sanon, että koko lenkin, kuka minun mukana jaksaa kulkea, niin voitte onnitella itseänne. On se, jos on minullekin, niin on siinä kyllä teillekin tekemistä. Joskus joutas niin paljon näitä hieno säätämään näitä videoita, laittaisi vaikka mieluummin jotain musiikkia johonkin kohti. Kun vahva epäily on, että ei nämä minun jutut niin kiinnostavia joka videolla, joilla tässä on yllättää ihan itsekin. Kyllä taitaa lähteä mäkille uimaan ja käydä sieltä sitten noita kallunoita haunoille. Näin niitä kanervia. Kanerva olisi halvempi ja vähän yleisempi. Ne menee aika ensimmäisten pakkasten ja tuulta ja sateiden aikaa jo niin huonon näköiseksi. Se on se kanervan näköinen lajitoveri kalluna nimeltä, niin se on kestävämpi. Niitäkin on nättiä. On niitä
monivärisiä versioita ja sitten löytyy valkoista ja punaista ja violettia. Ei täällä sillä lailla, että on niin hidas kulkusta. Sillä lailla hiki tulee niin kuin lenkkipolulla, että nousuissa tietysti hikkee pukka. Muuten on mentävä niin hiljalla. Eikä tämä sitä varten tietysti olekaan. Mikä kuntopolku. Tuo lampi lähestyy siitä tietää, että ollaan tätä. Alkaa olla urakka suoritettu. Itse kun kukaan muu ei kiittele, niin itse kiittelen aina itse. Kyllä, kyllä hienosti tehty. Oli kyllä hyvä, että pääsit vihoin ja viimein tänne Seinävuoren Rotkolaaksoon. Tekemään videoa kavereillekin ja sukulaisille ja kauempana asuville ystäville ja tuttaville ja koko Suomen kansalle. Että ei pelkästään omaks iloks tätä harrasta. Ja kiersit koko lenkin. Toisessa kädessä kamera ja toisessa kädessä hermopinne. Täällä on toisin paikoin semmoiset ihan lenkkarit. Olisi paras valinta, mutta sitten on taas hirveitä savikkoa, mutalikkoa, että kumikenkä paras. Paras valinta. Sitten on taas semmoista haastavaa maastoa, että vaelluskenkä paras valinta. Reppu selkä ja joka pätkälle niin oma puustosta on siinä. Täällä on näitä tauluja. Tuo nyt näkyy kiertäessäkin tämän puuston. Sekametsään tämä. Kyllä nämä sitten joka kohtaan, kun saavat nämä pitkospuut. Ja portaat ja portaisin vielä huilitasanteet. Niin. Mutta ehkä se ei ole tosi iankaan tarkoituskaan. Kaikki tarvii olla niin liipattua. Sehän luopi oma erityispiirteensä, kun on vähän semmoista haasteellisempaa kulkua. Helppohan se on. Tässähän pääsis näppäskengillä sen niin sanotusti, jos olisi koko matkan tämmöinen. Tuolta lähettiin. Kiitoksia vaan kovasti. Nyt on jo parkkipaikalle tullut tuota ihan eri tavalla. Koillis-Tuusniemen kylät. Varmaan kylän yhdistyksetkin luulen jollain lailla ehkä talkootyönäkin osallistuu tänne. Nyt on tullut parkkipaikka jo huomattavasti täydemmäksi, mutta hyvää päivän jatkoa. Heippa!